Me olemme Antti ja Mervi Pirilä, Ihalan tilan isäntä ja emäntä, Kariniemen sopimustuottajia Varsinais-Suomesta. Mäkitalon tila on minun kotitilani ja kananpoikiat meillä on kasvatettu yli 30 vuoden ajan. Me eletään itsekin kananpoikien päivärytmiin. Meillä on kukolaulu on kello 2. Itse me mennään kanala 7 ja työskennellään sitten ilta 5 asti heidän kanssa siellä. 7 on ruokailu, silloin ollaan aina mukana, katsotaan, että laitteet pelaa. Eli tarjoilu on kunnossa ja ruoka maistuu. Kananpoikien kasvatuksesta vastaamme me, emäntä ja isäntä. Ja meillä on muodostunut se tietty päivärytmi. Mun normaali työpäivään kuuluu sekä toimistotöitä että tilakäyntejä. Mun työ on aika tilapainotteista, mä tykkään käydä tiloilla. Et jos mä joudun olemaan monta päivää peräkkäin toimistolla, niin tulee vähän levoton olo. Meillä on kukkoja ja kanaemoja ja me tuotetaan hedelmöittyneitä haudontamunia, tai 2 kertaa viikossa vielä hautomolle, jossa niitä haudotaan 3 viikkoa. Sitten ne kuoriutuu ja viedään kasvatustiloihin. Elikkä näistä niitä tipuja tulee. Kananpoikien kasvatus alkaa täällä meidän tilalla ihan pienistä untuvikoista. Ne tulevat suoraan hautomolta juuri kuoriutuneena. Ja sen jälkeen sitten meidän tilalla alkaa tämä kananpoikien kasvatustyö ja hoitotyö ja se kestää noin kuusi viikkoa. 10 vuoden työrupeaman aikana kaikki Kariniemen kasvattajat ja kananpojat on tullut tutuksi. Sunnuntaipäivät on lepopäiviä, silloin ei tuolla eläinten kanssa tehdä muuta kuin ne pakolliset päivittäisrutiinit. Eli arkipäivinä yritetään aina tehdä kaikki muut viikoittaiset työt. Pidemmät lomat, niin ne yleensä ajoitetaan sitten siihen aikaan, kun meillä ei lintuja ole täällä. Tämä on niin mahtavaa työtä, että on oma tahti ja oma vapaus. Tämä on hieno homma.